Terpessis taas kaikille. Tai jatko sit viime videosta. Aika ihme ääni tulee. Toki on M300. Sit menee nopeita vauhtia. Metrossa. Tää pysähtyy vähäksi aikaa taas. Pitäköhän tää metro taas teki? Itäkeskus. Junat Pelonmäkeen lähtevät raiteilta 1. Östra Centrum. Tågen till Mellonsbacka avgår från spår 1. Tässä nyt mennään varmaan vähän pidemmälle. Mennään tähän Kalasatamaan. Takulosaareen. Mennään nyt Siilitielle. Katsotaan mikä homman nimi siellä on. Mitäköhän tässä äsken vaivasi ja miksi tää koko ajan menee tälle? No niin hyvä. Tässäkin on ollut yleensä metrot. Tässä on nää. Tässäkin on aika sikana raiteta YKK:ne. Äsken tuossa oli 6 raidetta, koska tuossa oli käyntiraide YKK. Siis esim tuolla metrovarikolla, etenkin siellä, niin siellä on niitä raiteita, että
ehkä vähän sen enemmän. Joku 15 raidetta ainakin. Katsotaan paljon. 21 raidetta ainakin, koska tuolla oli raide 21. Tuolla varikon nimi. Että raide 21 vai niin. Siilitie, Igelkotsvegen. Niin tosiaan me jäädään nyt siinä Easy-tiellä, eli Siilitiellä, koska... Miksei? Junat Melunmäkeen lähtevät raitelta yksi. Pystelö Centrum. Noirtli Melunmäkää Transporen. Siilitie. Igelkotsvegen. Tosiaan mennään nyt sitten seuraavaksi mennään mennoumiseen. Laittakaa tykkäys tälle videolle, jos tykkäätte jostain metropysäkistä. Mun mielestä tai jostain kuulutuksesta. Nyt tulee kyllä M200, pakko mentävä tähän. Mennään nyt tähän penkille. Tää on mun mielestä kiva penkki. M100 on mun mielestä kiva, mutta se on just hyödyttömin periaatteessa, koska M200 on 2 vaunua, sitten M300 on kaikki vaunut, mistä voi kävellä läpi. Ette ehkä ymmärtänyt. Tääkin on ihan kova. Kiva, mä tykkäsin pienenä olla tässä kohtaa. Tässä on nääkin. Niin on ihan kiva olla tässä. No niitä ei ole alkuperäisiä M200, koska M209 on niitä alkuperäisiä. 201 on ihan eka metro, mikä on tehty. Tää on varmaan... Jos tässä on 4-6 vaunu, niin tää oli 2-4 vaunu. Tää on 2-4 metro, milloin tää on tehty, koska... No... Mä tiedän sen siitä, kun mä oon käsitellyt, niin... Miten mä taas selitän? Näitä hidastumisia on nyt tullut aika paljon. Get ready. Kuka sekin on kava? Tässä on yksi vaan. Tässä on niinku 1, 2, 3, 1, 2. Siis 4 raidetta, mikä on aika paljon. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Nää tos bananaa menee kiinni, mut en mä halu painaa. Tossa näissä on vihreät valot. Mä en tiedä, mutta miksi me mennään aina vaan puoltilaan. Täältä tulee M100, eli me ei vitsit. Odotetaan niinku vähän aikaa sitten. Hei, 11 minuuttia mennyt, mä en pysty enää kuvaa. Paitsi vähän sen. Tosiaan. Mä voin niinku renaile ihan niinku, miten sattuu. Näitä mä en tee, ne on näiltä raiteiden ulkopuolelta. Mitä? Neljä minuuttia seuraavaan. Vielä Rastilassa sitten. En siellä oikeasti ole käynyt pitkä aikaa, mutta mun pitää nyt lopettaa se, jos täältä tehdään moro!